No Kamera niin. menee rikki kohta. Että puhutaan siis tästä tapahtumasta, mikä sulla oli Virossa. Siis Joo, kyllä. kerro. No niin, tuossa marraskuussa olin menossa Viroon, eli Eestiin, hoitamaan... Viime vuonna siis? Joo, viime vuonna 2008 hoitamaan henkilökohtaisia asioita. Minulla oli 2 suomalaista miestä matkassa. Ja toinen oli minun lakimieheni, eli juristi, ja toinen oli tämmöinen tekninen neuvonantaja, Sammunti-huoltoliiton edustaja, eli tulen kossutumista niin teknistä asiantuntemusta. Ja olimme matkalla siis hotellin, niin mä näin satamassa, minusta näytti, että siellä on poliisimies, siviilivaattepäin radiopuhelimeen. Ja ajoin noin 2 kilometriä Pärnymaan teitä, niin poliisit pysäyttivät minut ennen Selveriä siitä, paljon ennen Selveriä. Pysäyttivät minut ja piirittivät minun autoni. Minun autoni ohjattiin se parkkipaikalle. Ohjattiin ja sitten komentosanat oli erittäin tiukat. Ei saanut mennä ulos, ei saanut ovea avaa, ei sanonut, että ei tohi upseita, että ei saa tehdä lahti. Hän sanoi, että saa ja pitää ikkunasta antaa ne paperit ja sitten mä annan oman paperini ja he tiesivät kuka mä olen ja sitten mä juttelin sen yhden miehen kanssa, niin he halusivat nähdä auton takaosaa, mutta sitten kun ne suorittaa tarkastuksen, niin siis mä sanoin, että mennä kaikki pois sieltä, niin tämä sanoi, ei tarvitse ottaa, että hän uskoo minua sitten. Hän on vähän niin kuin neutraalimpi. Se, joka johti sitä operaatiota, hän oli hyvin tiukka ja sitten hän otti myös näitä suomalaisten paperit ja meitä pidettiin varmaan tunnin verran siinä, pidettiin kaiken kaikkiaan. Hyvin pitkään pidettiin ja nämä suomalaiset olivat vähän ihmeissään. Toinen oli tosiaan juristi ja toinen oli tänne ammattiharjoittaja, joka oli saanut toisen kuvan Eestistä ja hän oli ihan hämmentynyt, että mitä tämä on. Ja sitten mä kerron hänelle, mistä on mahdollisesti kysymys, johtuen minusta henkilökohtaisesti. Ja mä pyysin poliisilta vastausta tähän toimenpiteeseen, kun tämä ei ole mikään liikennetarkastus, eikä ole mitään ylinopeusjuttu. Se ei liittynyt mitään tällaista liikennepoliisin toimintaa. Tämä oli tänne erikoisryhmän keskiin. Niin mä kysyin heiltä, niin he eivät antanut mitään vastausta, vaan he kielsivät, että ei saa kysellä ja että kysymyksiä ei saa tehdä. Ja kuitenkin tarkistamaan paperita, eivät he halua kertoa, mistä on kysymys. Tämä oli toinen kerta. Toinen tehtiin viime kesänä, kun mä tulin Tallinnaan. Ensimmäinen tarkoitus tehtiin, mä tulin Yleisradion auton kanssa, tehtiin tämmöinen reportaasi mun varhaisemmasta elämästä tehtiin reportaasi, se liittyi Eestiin 70-luvulla. Ja silloinkin se kohdentui minun, että ne ei ollut kiinnostunut tästä reporterista laisinkaan, eikä ne apulaista kuvaamasta. Ja se oli kuitenkin ihan sellainen lupsakka, se tehtiin Tullin tiloissa, mutta tehtiin, että kukaan ei esitellyt mikä on heidän toimensa tai miksi tarkastetaan. Ja se ei selvinnyt. Meidän poimittiin. Mä sanoin heti, nyt meidän varmaan viedään tarkastus. Niin ne sanoi, että miksi, älä unta nyt näet, sä näet ihan höpöjä, sanoi se toimittaja. Ei kun tuo kaveri, mikä selvästi katsoo meidän suuntamme. Eli laivalla se alkoi yksi tarjoilija, mä havaitsin, että hän seurasi meitä hyvin tarkkaan. Mä olisin yläkana ja mä sanoin, että täällä on niin henkilö, joka tarkkailee meitä, niin mä heti tunsin, että silmät oli sellaisen kiinni. Ja näinhän se olikin, sieltä annettiin se tieto ilmeisesti sinne maihin sitten, siellä oli oltiin tietoisia, ketkä tulee minkälaisessa autossa. Siitäkin oli jo tieto tullut sitten Yleisradioautoilta. Niin, sitten kuitenkin päästiin jatkamaan matkaa. Siinä vanhempi mies oli vähän lupsakkaampi, mikä siis johti sitä operaatiota, niin hän sitten kysyi, mitä teette. Mä kerron, tehdään neuvostotajalta sellaista juttua tehdä tästä. Ja hän sanoi, että se oli erillinen aika ja oli ihan sellainen tilanne, niin kuin purkautuu, niin kuin sanotaan, noin leppoisasti, miellyttävästi. Seuraava viimeinen tapahtuma oli todella semmoinen yllättävää, todella sellainen epäinhimillinen. Se antoi kuvan jostakin Gestapon toiminnasta tai jotain muuta vastaavaa tällaista, että se ei ollut enää mitään siis demokraattisen valtion virkakoneiston toimia. Se oli ylireagoitu, useampi poliisimies piirittää tällaisen pienen auton ja meillä ei ollut mitään ollut sellaista vaarallista siinä mielessä.
Syyhän oli se, että siinä haluttiin minua varoittaa siitä, mitä mä olin julkisuudessa puhunut. Mä ymmärsin näin, että näytettiin, me tiedämme kuka sä olet ja me tiedetään mitä me tehdään sulle. Mieti seuraavan kerran mitä puhut. Tämä oli selvä viesti, se oli pelottelusysteemi. Ja yleensä poliistahan kyllä pitäisi kertoa, jos on normaalisti, mistä mä epäillään, miksi minua tutkitaan. He eivät antanut mitään raporttia tästä. Ja se on niin periaatteessa, jos ajatellaan näin EU-maanakin ajatellaan, niin kyllähän meidän täytyy tietää, minkä takia poliisi minut pysäytti. Mä kysyn, onko mä ylinopeutta tai punaisia päitä, niin edelleen. Mihinkä mä saan vastauksia. Sitten hän kysyy, mihin hotelli mennään. Mä kerron, mihin hotelli mennään. Niin hän sitten kehotti tämä, joka johti sitä operaatiota, että menkää suoraan sinne hotelliin sitten ja jatkatte huomenna sitä matkaa. Sitten tämä oli semmoisen selvä vinkki, että menkää suoraan sinne. Tämä johtuu siitä minusta aivan selvästi, että mä olen ottanut Irakin sotaan kantaa. Ei se koske ainoastaan Viroa, vaan se on koskenut myös muitakin maita, jotka osallistuvat sinne näihin toimiin ja arvosteluun siinä mielessä Eestin päättäviä henkilöitä, että he niin naamivat sen rauhan kaitsemisen, että se on niin rauhan kaitsemista ja todellisuudessa on kuitenkin selvästi niin alistamista ja miehittämistä, osallistumista miehityspolitiikkaa, aivan kuten Afganistanissakin. Ei kunnioiteta toisen maan suverenisuutta, oikeutta itse päättää asioista. Me molemmat maat ovat YK jäsenmaita olleet, eli sekin velvoittaa, että toisen YK-maan pitää kunnioittaa toista YK-maata ja sen suverenisuutta. Ja mä ajattelin näin, että kun Viro on itsenäistynyt, on kansakuntien joukossa uutena tulokkana ja Viro puhui hyvin paljon tästä neuvostoajan tapahtumista, niin minusta Vironhan pitäisi nyt sitten antaa hyvää esimerkkiä muille, että kunnioitetaan muiden suverenisuutta ja muiden kansojen oikeutta päättää itse omista asioista, eikä mennä sinne väkivaltakoneiston kanssa. Tämä ei ole suunnittu Viron kansaa vastaan, nämä ajatukset ei missään tapauksessa, eikä mitenkään Viron valtion olemassaolo vastaan, en ole suunnannut omaa sanomani. Ei ole vaan todennut sen, että jos olisi ottanut vähän ehkä painottanut voimakkaammin, mutta olisin halunnut kertoa, että Viro on hyvä maa, kaunis maa ja Viron kansa on hyvä kansa, siellä on hyvä elää. Ja kunhan poliitikot muistaisivat tämän ja arvostaisivat, siellä on hyvä kansa ja antaisi virolaisille mahdollisuuden toimia demokraattisesti, kehittää maata ja todellinen sananvapaus huomioitaisi tämä, mikä nyt on valitettavasti on menossa niin Virosta, myös Suomessa on sama vaara olemassa. Merkit viittaa tähän aivan selvästi. Meillä on myös taistelu siitä, että meilläkin demokraattia säilyisi. Ja tuossa on ihan turha niin se terrorismi, se on tekaistu juttu ja missä tavalla me itsehän en kannata minkälaista terrorismia, enkä yleensä aseellista ratkaisua missään vaiheessa, koska mä uskon, että järki voittaa. Aseelliset konfliktit kertoo hyvin huonosta politiikasta. On se missä tahansa, jos on aseellinen konflikti, niin poliitikot on epäonnistunut tehtävässä. Minä uskon kuitenkin siihen, että hyvyys voittaa ja rakkaus rauhaa kohtaan voittaa. Ja tämä on se voima, mihin minäkin nojaudun. Ja vaikka minulla isämäinen maailman katsomus on niin uskonnollisesti, niin se ei tarkoita sitä, että olen terroristi, vaan minä olen demokraattisesti toimiva muslimi, joka haluaa demokraattia toteutumaan. Ja toivon tietysti muslimina annettaisiin terroristit vapaudet toimia, rakentaa moskioita ja muita siellä. Että sekin on vähän kielikysymyksestä kiinni siellä Eestissä, että johtuen sitten muslimit on usein venäjänkielisiä, että sen takia ehkä heitä myös siis syrjitään tuplaten, että on sekä että molemmia. Että tuolla se kaikki ajatuksia ja toivotaan, että Eestin kansa koittaa parempi elu tässä tulevaisuudessa. Kiitos.